Mielenterveyden keskusliitto on mielenterveysongelmia kokeneiden ihmisten itse perustama järjestö. Liitto on perustettu ajamaan mielenterveysongelmia kokevien ihmisten asioita ja vähentämään mielenterveysongelmiin liittyvää stigmaa. Me järjestetään monipuolisesti palveluita mielenterveysongelmia itse kokeville ihmisille ja heidän läheisilleen. Yksi keskeinen työkalu on neuvontapalvelut. Meillä neuvontapalveluissa ammattilaiset vastaa joka arkipäivä neuvontapuhelimeen ja valoa chattiin. Ihmiset ottaa meihin hyvin erilaisissa tilanteissa yhteyttä ja näkyy myös viime vuosien kriisit. Tällä hetkellä ollaan käyty paljon keskusteluita Ukrainan sotaan liittyen. Mielenterveysongelmat on hyvin yleisiä meidän yhteiskunnassa. Ei tarvitse olla mitään selkeää kysymystä, vaan meihin voi ja kannattaa olla yhteydessä, esimerkiksi jos on huono olo ja ahdistaa.